Nyt painoin. Ai jaa. Voidaan ottaa alusta. Eikö kai videoidaan nyt? Mä en varmaan ehkä pidennä sun harmi, että mulla on aika vähän vaan. Mä teen sen perusmukaan, mä käännän tän kameran kesken videoon toisinpäin Jouko. Oh yeah! Voisiko se raameeksi? Ei ollutkaan. Älä käytä sitä oikein isoja hirveä. Hei, sanokaa kun olette ottamassa, niin katsoti. Seuraava. Kaikki näkee mun kailaa. Hyvä tästä ammatin. Naurettaa toi mun video. Zoomataan vähän näin. Ei katso jos sä et zoomata oikeesti. Hei, mä zoomaan näin. Voi tehdä sen äänen. Se oli zoomausta. Hei, no niin, kato. Näytä. En tiedä, pitäisikö tähän jotain. Niin. Vai pitäisikö eka tehdä niinku tää täältä? Joo, jos me tehdään nyt tää tästä ensin. Joo. Tää.